Meillä on täällä Pispalan rannassa tämmönen hieno maja rakennettu puuhun. Et itse kun oltiin 70-luvulla pentuun, niin tuli samanlaisia rakennelmia tehtyä. Tää on hauska, tulla vähän vaatimampi versio. Ja tuolla on puuhun noita tuulenpesiä jonkun verran osunut. Joo, tässä on kiva maja kundeilla ja likoilla, että kuka nyt onkin sitten tehnyt tän. Se on aika korkea. Täällä on sitten vielä majaedustalla taideteos, kuten pihassa kuuluu ollakin. Joo, siinä saisi vaikka aurinkon kellon tehty. Tiedä sitten, vaikka olisi ollut siinä tarkoituksessa. Jep, tämmöistä kivaa täältä.